Terve! Kiitoksia 4 000 kanavan tilaajasta. Tai tuossa taitaa vielä 20 olla. Puuttuu siitä 4 000, mutta tehdäänpä nyt tilaajaspesiaali kuitenkin vähän etukäteen. Tässä olisi tarkoitus vastata muutaman kysymykseen, mitä minulle on lähetelty, ja sitten syödä tässä laiskiaispullaa. Sitten pullon kanssa minulla on tässä Starbucksin kahvelatte. No, otetaanpa sieltä. Ja tämä on mansikkitäytteellä tämä laiskiaispulla. Minä en mantelista en tykkää yhtään. Yi. Otetaan sieltä laiskiaispulla ja siellä on tyhynä ja mansikkia välissä. Maitellaan. No. Oikein herkullista. No, otetaanpa tuota ensimmäinen kysymys. Kuinka paljon painat? Kuule, ei harmaita haisuliakaan. Viimeksi punnittu noin 19 vuotta sitten. Että tämä on kyllä ihan 5/5 laiskiaispulla. Minun kannattaa käyttää ihan oikeaa laiskiaista. Ja sitten kyllä kuinka pitkä olet. No siinä noin 182-183 senttiä. Kuinka vanha olet? No maaliskuun 28. päivä tulee 40 täyteen. Miksi sulla ei ole hampaita? No, ne jouduttiin poistamaan vuonna 2015. Rupesi olemaan sen verran huonossa kunnossa ja tulehuksia, että niin. Olisi ollut sydänkohtausriski, jos olisi jättänyt paikalle. Siellä on kunnolla mansikkia. Poltatko tupakkaa? En ole nyt 11 kuukauteen ainoatakaan tupakkia tytyttänyt. En enää. Ja oli helppo lopettaa sen, kun vaan ei sytyttänyt tupakkaa ja pistäisi suuhun. Mikä on lempiruokasi? Jos nyt jätetään tämmöiset perinteiset pizzat ja hamburgerit pois, niin se on niinkin yllättävää kuin kaalikääryneet. Mä oon aina tykännyt niistä. Monen inhokki, mutta minun suosikki. Onko sinulla sisaruksia? 2 vanhempaa veljeä on vielä elossa. Vanhin veli kuoli vuonna 2018. Hän oli vuonna 67 syntynyt.
Toiseksi vanhin veli on 69 syntynyt. Ja kolmanneksi vanhin veli on 74 syntynyt. Ja sitten oli vielä vuonna 82 syntynyt pikkusisko, joka tapettiin vuonna 2005. Hänen poikaystävä tappoi hänet. Onko diabeettista? Ei ole, kun sokeriarvot ja kolesteroliarvot on kaikki ihan normaali. Näyttäkö? Hyvä mantikki hidropuolella. Tekisitkö ASMR-videon? Vähän hankala. Se vaatisi erillisen mikrofonin semmoiset hommat. Ja sellaista minulla ei ole. Onko vaikea syödä ilman hampaita? No ei se enää. Silloin heti aluksi niin kohdettiin pois hampaat, niin se oli aika hankalaa. Mutta aika nopeasti näistä rupeaa ikinä kopettumaan, että niin pystyy sitten syödä. Tämä hirmu kovia tai semmoisia, mistä teräviä paloja tulee, niin ei pysty syödä, niin saattaa repiä sitten ikinet auki, että nyt semmoisen kanssa olla vähän varovainen, mutta se muuten kyllä on hyvin onnistuu. Ootko kova jätki? En, aika pehmeä minä tunnu olevan. Mikä on kamalin maistainen, mitä olet yrittänyt syödä? No, kyllä on nuo eläinten ruoat ja etanaliha ja sitten vartalovoide. Ne oli kyllä kamalimmat. No, ja semmoiset kysymykset minä kommenttiosioista pongailin. Kyllä siinä muutama vastaus nyt tullut. Ja tosiaan kiitoksia tilaajille. Yritetään taas päästä 5 000 kohti sitten seuraavaksi. Mutta jotta ruoka ja kysymyksiin vastailu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sosasola. Oi, tekemässä se hyppy. Noin, hyvää sunnuntai-iltaa vaan kaikille. Se on morjesta.